Ja tervetuloa Rotsvokseen tänään meillä kokkinurkkauksessa kokkaillaan pataatti ranskalaiset air fryerilla ja sen tekemiseen tarvitaan tämän näköistä raaka-aineksista. Pataatti ranskalaisia 500 grammaa, suolaa, pikkusen punajuurimajoneesia sekä sitten kurkkumajoneesi. Ja semmoista tuli raaka-aineksi, että tämä video tehty yhteistyössä Herkkumaan kanssa. Mä sain pari tämmöistä uutuusmajoneesia testiin, joten nyt testataan sopiiko pataatti ranskalaisiin. Eikä arvoita hommi. Otetaan air fryer kippo. Kippo on pataatti ranskalaiset. Tämän näköistä settiä. Ihan kevyt suola. Sitten muutuu airfryeri. 200 astetta ja 10 minuuttia. Antaa pöhistä. Otetaan pari kippoa. Toiseen isketään herkkumaan kurkkumajoneesi. Tuommoinen hyvä satsi. Sekä toiseen isketään punajuurimajoneesi. Siinä meillä majoneesi. Mitäs tänne kuuluu 7 minuuttia jäljellä, vilkastaanpas. Vähän sekoitellaan. Nyt kun on sulanut, niin heitetään vielä pikkusen suolaa. Ei todellakaan paljon vieläkään. Tommonen sopiva. Jäljellä 4 minuuttia, katsotaanpas taas. Vielä saa hetken aikaa olla, ravistellaan. Todella hyvä tuoksu rupeaa olemaan. Takaisin vielä vähän aikaa. Sillä aikaa voidaankin ihan testailla tälle paljaltaa, miltä maistuu tää kurkkumajoneesi esimerkiksi. Oi että. Nyt on tumakkamaku. Siis täytyy sanoa, että ensimmäisen kerran kun näitä etiketin, niin ajattelin, että tää ei tule olemaan hirveän vahvan makuinen, mutta koska täällä lukee vegaan. Mutta tämä on ehdottomasti yksi parhaimmista kurkkumajoneeseista, mitä minä olen maistanut. Punajuurimajoneesi. Just sopiva punajuuri, ei ole semmonen överi punajuuri, että maistuu pelkästään punajuurelle. Tässä maistuu tosi hyvin majoneesikin. Ihan törkeän hyvän makusta tämäkin. Siis ehdottomasti kummallekin peukalo tässä vaiheessa. Ihan sikahyviä, en malta oottaa noita pataattiranskiksia. Mennään kattoon, joko ne on varmiita. Tästä videosta ei ole siis maksettu mitään, mä saan kertoa ihan rehellisen mielipiteeni. Nää on ihan sikahyviä. Ja pitää. Jaha, nyt on se ready. Aika hyvän näköinen. Ihan pikkusen vielä suolaa. Noin. Viimeinen sekoitus. No niin, ja siinäpä niitä on pataatti ranskalaisia air fryerilla. Tää on todella simppeli tämä setti, mutta pitäisi olla ihan älyttömän hyvän makunen, ainakin sillä perusteella, mitä maistelin näitä Herkkumaan uutuusmajoneesia, niin törkeän hyviä majoneesia. Onnistuko nämä pataattiranskalaiset muutenkaan airfryerilla? Ainakin nämä on niinku kypsiä. Mä en halua, että nämä on semmosia hirveän kovia, niin mä en pitänyt ihan niin kauan. Mä halusin, että nämä on vähän tämmösiä pehmeämpiä. Mutta nyt testissä Herkkumaan punajuurimajoneesi uutuus. Tämä yhdistelmä. Ai. Välittömästi niinku peukalo. Ihan törkeä hyviä on nämä pataatti ranskalaiset airfryerilla. En tiedä miten eroaa jos tekis ihan normi uunissa. Mutta ainakin oli helppo tehdä, koska suoraan pöhötin käyntiin ja 200 astetta. Ja ei mennyt kuin 10 minuuttia. Ehkä kannattaisi joku 12-15 minuuttia, niin voisi olla aika rapsakka. Mä tykkään vähän tämmöstä pehmosemmasta pataattiranskiksesta. Mutta tämä on punajuurimajoneesi. Teidän pitää kokeilla. Siis ehdottomasti teidän pitää kokeilla. No. Siis tää setti ehdottomasti niin ainakin 4,5/5. Ai että on suun myötäinen niin sanotusti. Punajuurisetti testattu. Tosi hyvä. Peukalo. Ihan törkeä hyvä. Sitten vaihdetaan tähän kurkkumajoneesiin. Tää pitäisi olla vähän tämmönen hillitympi. Ei oo ihan noin twistaava tommosella punajuurella, mutta maistellaan. Tuosta pataattiranskalainen. Kunnon satsi tätä kurkkumajoneesi. Siis nää on oikeesti ihan hemmetin hyviä. Todella hyviä. Tää on mielenkiintoinen. Tän kurkkumajoneesin kanssa tulee niinku esiin enemmän tämä pataatti ranskalaisen maku. Mä en oikein osaa sanoa kumpi nyt on parempi. Tää on todella hyvä tämä kurkkumajoneesi ihan oikeesti. Miten tää voi olla mahdollista? Tästä tulee oikeasti mieleen joku pikaruokaravintolan semmonen kurkkumajoneesi, mikä on hampurilaisen välissä. Todella hyvä.
ehdottomasti hampurilaisia. Laittaisin jopa tuota punajuurimajoneesiakin hampurilaiseen, se on sen verran hyvän makuusta. Siis nää on kyllä ihan törkeä hyviä. Nyt meni tämä vegaanituote meikäläisen kanavalla aika heittämällä läpi. En olisi uskonut. Todella hyvä vegaanisetti. No niin, ja näin tehtiin airfryerilla ja testattiin näitä uutuuksia. Erittäin hyviä on kyllä majoneesit, ehdottomasti peukalo. Kannattaa testata, siis nää on todella tumankan makuisia. Nää ei oo mitään semmoista löysää hentoa velliä. Nää on oikeesti niinku kunnon tavara. En tiedä hintaa, mutta bongatkaa kaupassa herkkumaa. Erittäin hyvää makuisia, ehdottomasti suosittelen näitä kyllä testaamaan. Sopii hampurilaiseen melkein mihin majoneesi yleensä käy. Siellä vielä pöhötin pöhöttelee, meikäläinen ottelee vähän rapsakammat pataattiranskalaiset. Ja eikä tässä muuta ihmeellistä, tämmönen video tällä kertaa. Paina ehdottomasti tykkäys, jos on vielä tykännyt ja tilaa kanava. Roitsevoks kiittää ja kuittaa näihin kuviin, näihin tuu!